Moi! Yksi pelottavimmista ja stressaavimmista asioista on käydä lääkärissä uudessa maassa tai vieraalla kielellä. Mä oon joutunut jopa mun kotikaupungissa selittämään mun vaivat ruotsiksi, koska suomenkielistä lääkäriä ei ollut saatavilla. Nyt mä Brysselissä asuessani tietenkin hoidan kaiken ranskaksi ja se on aina tosi stressaava tilanne, koska mä en välttämättä tiedä kaikkea lääkärisanastoa ranskaksi. Terveys on kuitenkin tosi tärkeä asia ja on erittäin tärkeää, että sä pystyt selittämään, mitä on tapahtunut, mikä on vikana ja mihin sattuu. Yksi teistä pyysi multa tätä videota. Kiitos ehdotuksesta ja toivottavasti tästä on apua. Ennen kuin mä aloitan, mä haluan vaan sanoa, että mä en ole lääkäri enkä sairaanhoitaja, eikä tämän videon tarkoituksena ole kertoa teille, millaisia kysymyksiä lääkäreiden pitäisi teiltä kysyä näissä tilanteissa. Mä kerron vaan mun oman kokemuksen mukaan, millaisia asioita sun kannattaa olla valmis kertomaan suomeksi, jos sä joudut käymään lääkärissä Suomessa. Mulla on aika paljon asiaa tässä videossa, joten mä puhun vähän nopeammin kuin tavallisesti. Eli mä otan nyt esimerkiksi 3 erilaista tilannetta. Ensimmäisenä varmaan aika yleinen, eli sulla on ollut kuumetta yli 3 päivää ja sä tarvitsit nyt lääkärin todistuksen työpaikkaa varten. Yleensä Suomessa voi olla 1-3 päivää sairaana ilman, että tarvii lääkärin todistusta. Tämä riippuu ihan työpaikasta, mutta yleensä sit 3. päivän jälkeen sun täytyy käydä lääkärillä ja hakea lääkärin todistus, jos sä oot vielä sairaana. Ja yleensä lääkäri haluaa tietää, kuinka kauan sulla on ollut kuumetta ja kuinka korkea kuume sulla on. Tähän sä sit vastaat, no mulla on ollut 39,2 astetta kuumetta 3 päivää ja pää tosi kipeä. Nyt mun täytyisi mennä huomenna töihin, mutta en oikeasti pysty, joten voisinko mä saada lääkärin todistuksen? Okei, mä en tiedä mikä on normaali kuumelämpötila, koska mun ruumiin lämpö on tosi alhainen, eikä mulla koskaan nouse yli 37, vaikka musta tuntuisi, että mä oon tosi sairas. Lääkäri sit varmasti mittaa sun kuumeen ja antaa sulle todistuksen siitä, että sä et voi tehdä töitä muutamaan päivään. Se voi myös kirjoittaa sulle reseptin kuumetta alentavia lääkkeitä varten. Toisessa tilanteessa sä oot kaatunut ja sulla on jalka ja olkapää tosi kipeä. Kuulostaa kamalalta. Ensin sun täytyy tietenkin kertoa milloin ja mitä on tapahtunut. Eli mä tulin eilen rappusia alas ja katoin samalla puhelinta, enkä mä huomannut viimeistä porrasta ja kaaduin naamalleni. Tää ei siis todellakaan ole tapahtunut mulle. Sitten lääkäri kysyy sulta, mihin sattuu, pystytkö sä liikuttamaan sun jalkaa tai olkapäätä, sattuuko kun sä liikutat niitä, sattuuko kun lääkäri koskee tai painaa ja pystytkö sä kävelemään sillä jalalla. Jos sä et pysty kävellä, niin sä saatat saada kyynärsauvat. Ja lääkäri voi lähettää sut röntgeniin, jotta nähdään, onko sun jalka tai olkapää murtunut. Sitten viimeisenä tilanne, jossa sulla on maha tosi kipeä. Sun pitää tietenkin näyttää, mihin kohtaan sua sattuu, ja sit lääkäri painelee ja tutkii. Lääkäri saattaa kysyä, kuinka kauan suhun on sattunut, mihin aikaan päivässä sattuu eniten, milloin sä oot viimeksi käynyt vessassa ja ootko sä syönyt jotain erityistä. Sitten sä vastaat, no mä söin illalla pari hampurilaista ja mulla alkoi sattua mahaan 3 aamuyöllä sen jälkeen, kun mä olin syönyt yhden pizzan, mutta mä oon käynyt ihan normaalisti vessassa, enkä mä taju, miksi mulla on maha niin kipeä. Tääkin on tosi tarina, mutta ei onneksi ole sattunut mulle. Riippuen siitä, millaisia oireita sulla on, lääkäri määrää erilaisia kokeita ja voi antaa sulle jotain lääkettä. Okei, tässä oli kaikki tällä kertaa. Mä tiedän, että tässä oli varmasti paljon uutta sanastoa, mutta toiston avulla te alatte pikkuhiljaa muistaa uusia sanoja. Nähdään siis ensi kerralla. Moikka!